Puskaparkki vai leirintäalue? No, kummassakin on oma puolensa ja olen sitä mieltä kyllä, että leirintäalueita tarvitaan. Että mäkin silloin tällöin käynnä leirintäalueella ainakin niin kuin hakemassa vettä ja viemässä vessaa tyhjäksi ja muuta tietehuoltoa tekemässä. Että ihan mutisematta maksan se, mitä pyydetään. Niin että jos ei ole mitään päiväkäyntiä tai mitä muuta on tarjolla, niin mä ostan vuorokausimaksuja tyhjennän vessat ja sitten otan vettä ja niitä roskapussia, jos tarvetta on. Niin että ja vähän sitten pois, jos kiinnostaa, kun jään yöksi. Että se on ihan oma valinta sen jälkeen. Ja usein teen sillä tavalla, että maksan vaan sen vuorokausimaksun ja häivyn, niin että kun saan nämä hommat hoidettua. No, joka tapauksessa. No, mä näin viherhampasin tuolla karhunpesäkivellä. Taikka siinä on semmoinen vähäinen karhunpesäkivi, kun tulee etelästä, niin semmoinen leväysalue. Ja mä ajattelin, että mä menen nukkumaan siihen yöksi, kun olin ajanut 500 kilometriä suurin piirtein autolla ja menen siihen nukkuun. Ja mä koukkasin siihen, niin ensimmäisenä näkyy viherahan perheen leiri siinä. Niin että, niin mä ajattelin, että mä menen tuohon viereen, kun se oli sopivasti paikka siellä, kun mä peruutin siihen yölle. Ja sitten mä ajattelin, että aamulla, että mukava vaihtaa varmaan viherahan kanssa muutama sana siinä. Ja sitten niin, se huuteli siellä komppaninsa herätystä sitten aamulla ja sille omille muksuillensa. Ja mä huusin sitten ovesta sille sitten jotain siinä. Ja no sitten ruvettiin juttelemaan. Ja mä olin kyllä tosi laittanut sille yöllä sähköpostia, että älä karkaa. Että mä oon niin, tässä vieressä kullanvärinen auto, että vaihdetaan aamulla muutama sana. No sitten aamu koitti, niin rupateltiin se sitten jonkun aikaa. Ja sinne, että oli Utsijoelle menossa ja no viherho lähti sitten kanssa Utsijoelle, niin vaikka varmaan sieltä päivästä jo tullut, niin kumminkin. Niin mentiin Utsijoelle Lapinkylän leirintäalueelle ja päätettiin, että ollaan siinä sitten yö ja paistella vähän ehtoilla makkaraa ja saa rupatella sen pitkin päivään. Niin ja sitten kun siellä leirintäalueelle tultiin, niin mä ajoin autoni siihen parkkiin vaunun kanssa, että mä saan täyttää vesisäiliöt sun muu kaikki ja tyhjentää vessat ja hoitaa, mitä nyt tarvii hoitaakin. Käydä siellä vastaan tuossa hoitamassa nämä maksuhommat. No sitten viheraha pisti autossa siellä parkkiin jossain sitten muualla. Ja no mä kävin siellä ihmettelemässä ja auto oli hetken ja hetkeksi aikaa jäi siihen se parkkiin. Noin puoli tuntia. Niin siinä puolen tunnin aikana niin kerkesi jo ensimmäinen äijä tulemaan siihen märisemään. Niin että minäkö sä, kuinka kauan pitää tämä auto tuossa? Ja mä sanoin, oliko se nyt liian kauan siinä? No kyllä se nyt oli kauan, kun et sä tehnyt sille mitään muuta kuin tuolla vaan selitit muita asioita. Se rupesi tämmöistä märinäänsä pitämään siinä. Ja sitten niin, että niin mun olisi pitänyt niin kuin tietää ajatuksesta sit se, että hän on niin kuin lähdössä sitten pois. Ja mä ihmettelin, miksi se peruutti. Se sanoi, että kun ei hän pysty, kun ei hän pääse, että hän on tolppansa takana, niin ei hän pääse tästä mihinkään suuntaan. Että siirräkö sen auton? No mä siirsin autoa pois, se lähti sitten. Ja en mä tiedä, mua rupesi taas niin lujaa ärsyttämään. Että no tuollaisia leirintaloitsi, että joka kerta kun mä sinne olen menossa, niin joku tuollainen saatanan elämänsä kyllästynyt äijäkin on alkanut niin sanotusti kynä jo kirjoittamasta, niin sen tarvittiin kiukkua purkaa sitten taas toisille. Niin luulisi, jos ihminen on lomalla, ettei se nyt olisi semmoinen, niin kuin, tässä koko ajan niin kuin, kiukutella. No, se oli ihan mukava päivä sitten muuten se kyllä, se alku vähän pilasi sen homma, kun yritän jonkun kitistän. Niin. Mutta ihan ton viherhampasin kanssa, niin ihan se juttu luisti sen kanssa tosi hyvin. Ja sitten ennen vähän paisteltiin makkaraakin sen jossain välissä ja rupateltiin kaiken näköistä maailman parannusta. Ja mä en tiedä, kyllä mä tykkään tuommoista, kun näkee vieraita ihmisiä ja kun en mä ole mitenkään sen kanssa tuttu. Et joskus sen kanssa on, että sähköpostia ainakaan joskus aikaisemmin vähän sen kanssa kirjoittanut ja sitten sen videoita on kattonut, niin että, mutta ikinä aikaisemmin on nähnyt livenä sitä. Että kyllä Pasi on aina Pasi, ei sitä mihinkään pääse. Niin että. Ja ihan asiallista touhua, että ei siinä ole perheen kanssa liikkeelle ja nyt on pari pientä muksua siinä ja emäntä. Ja hyvinhän se niiden paketti tuntuu ihan toimivan, se mitään ihmeellistä on. Ja pari koiraakin niillä oli matkassa mukana. Käytiin niitäkin ulkoiluttamassa vähän siellä kylällä. Ihan oli sillai mielenkiintoinen. Mä tykkään muutenkin, kun näkee vieraita ihmisiä, niin oikein hyvin niiden kanssa juttuun tulee. Että ei siinä ei se mitään ole. No sitten lähdettiin omia reittejämme. Niin Pasi lähti etelää kohti ajelemaan ja mä lähdin siitä Utsijoelta ajoin Norjan puolelle. Ja no, kun pääsin Norjan puolelle, niin siinä oli tietyömaa, missä oli odotuspaikka, että tarvitsee odottaa. Siinä tulee auto viemään letkan läpi, niin no, sillä ei ole santakakku siihen tielle ja vesiauto meni just edestakaisin sinne, niin luttaisi veteen kanssa. Ja kai ne hämmensivät oikein kunnon kuralia just siihen ja en mä lähtenyt sit sitä tietä menemään ollenkaan. Mä perutin pois sieltä ja sitten että noin, niin menin sitten Suomen puolta, lähdin niin Suomen puolta ajamaan Karikasniemelle.
Ja Norjan tullissa, niin siinä ei mitään kysytty, vaikka ihmiset on taas sanonut, että siellä on tiukka rajavalvonta, niin nyt ei ainakaan enää ollut minkäänlaista, että ajoin sitten tullista molempiin suuntiin, sitten Utsjoen tullista, ja sitten tulin Suomen puolta Karikasniemelle, Karikasniemeltä lähdin Norjan puolelle, siinä tullissa ei ollut mitään liikettä, että ei täällä kyllä niin kauheata valvontaa mun mielestä ainakaan ollut. Että aika lailla saa vapaasti ihmiset kulkea. Sitten kävin siinä rajakaupassa siinä Karikasniemellä ja no totta kai palvikylkeä vähän tarvitsi ostaa sitä valmiiksi grillattua lämpöisenä pussiin, niin oli se aika hyvääkin kyllä kieltämättä. Ja sitten olen koittanut pitää aika tiukkaa linjaa noista, että mä saisin makeata kovin kauas, kun tämä painoprojekti on tässä nyt ollut. Ja ostin Daimkakun, sitten mä, että mä vähän herkuttelen sitten jossain vaiheessa, niin söin Daimkakun, niin ihan kertaheitolla söin sen taas niin kokonaan, koko kaku. Ja niin kauhea morkis. Eikö se koskaan unohdu se makeen syönti sillä, että voisi niinku syödä sellaista makeeta, että ihan maansa nätisti. Mutta ei sitä näköjään, kai se sitten vaan tuommoista on. Ja parempi kuin jättää vaan ostamatta ne, niin ei tule tuommoisia ollenkaan. Ja kuin se maistui niin hyvälle, että viittii semmoisen kokonaisen kakun kertaheitolla syödä. Mutta nyt on hyvä mieli, ei ole kakkua kaapissa enää. Ja eikä paha olka siitä tullut. Niin onko tämä toinen kerta sitten jo aikana, kun mä vedin tuolla kokonaisuudessaan, kun kerran meni puolikkaalla vai loput mä ehdin sitten pois, ettei tuu vaan syötyöstä, mutta kyllä se vaan semmonen juttu on. Nyt mä oon täällä Norjan puolella Skåkanvärre, joku semmonen paikka, suomalaisten omistama alue. Ja täällä on pääsääntöisesti kalastajia ja en ole oikein mitään muutakaan paikkaa keksinyt tähän tänne, niin tulin tähän ja oot sä koettunut vähän näitä tietokoneella vähän näitä videoita leikata, kun niitäkin aina tekemättä. Mulla on viime kesäisiä, en ole jaksanut niitä leikata, niin niitä on tekemättä. Ja en mä tiedä, onko se mitään järkeä edes tehdä. Mutta kumminkin, niin semmoista hommaa se vähän tee. Ja jatkaa sitten taas matkaa, kun se on se Korsa, niin se on nyt niinku sit se ensimmäinen paikka, mihin on oikein tarkoitus mennä. Et siellä on vähän patikoita vaan. Ja se on sitten taas lähellä Kilpisjärveä. Kilpisjärvet vähän matkaa Norjan puolelle, niin pitäisi olla Euroopan syvin niin kuin joku rotkokanjoni. Ja siinä on, niin se on onko se joku 50 metriä leveä ja sitten on laitettu silta ylitti ja 150 metriä syvä. Tämmöinen joku se on. Ja sieltä tulee Etelä-Suomessa pari äijää, ketkä mä näin viime vuonna sitten taas Salstraumenin salmella niin tuo Norjassa. Niin niiden kanssa vähän sovittu ja niiden pitäisi perjantaina lähteä tulemaan tänne pohjoista kohti. Tämä on ihan mukava taas edessäkin päin. Mutta jos mennä vaan katsomaan nyt mennessä, että saanko mä vietyä vaunun sinne Korsalle, kun niin, että siellä on ihan kapea tie ja siellä on kulma aika isoja nousuja ja vähän huonokin se tie, niin mä ajattelin, että kun mä menen täältä, niin mä ajan tavallaan sitä ohitte. Niin mä poikkean siellä sen verran katsomassa, että saanko ne vaunua vietyä. Ja jos ei saa, niin mä vien vaunun Kilpisjärvelle ja tuun pelkällä autolla sitten sinne ja lähdetään sieltä patikoimaan. Tämmöinen on suunnitelma. Mutta sitä en tiedä, muuttuuko se kuinka monta kertaa tässä sitten vielä ennen kuin niin, että se homma toteutuu. Mut se on myös ihan mielenkiintoista. Ne oli myös aika semmoisia, mun mielestä semmoisia mukavia äijä. Mä niiden kanssa viihdyin oikeinkin hyvin silloin vuosta kaperin. Niin, että nyt on vähän sen toisen kanssa vähän kirjoiteltu sen talvella ja tekee videoita kanssa. Niin, että en viitti mainita tässä sen enempää kenenkään nimiä enkä mitään muuta kuin, mutta tuolta Viherahan Pasilta, niin siltä mä kysyin, että saako niin mainita ja saako tehdä leiristä ottaa kuva ja sai ottaa se leiristä kuvan, mutta enkä mitään muutettu kuin ihan ainoa kuva mä otin sitten. Mut sillai, eli mä laitan tästä tätä raakana taas tonne YouTubeen, niin kyllä siitä hyvä tulee. Mut semmosia.